Suomen ja Itä-Saksan jääkiekkomaaottelun ensimmäinen osa pelattiin Helsingin pallokentän uudella jääkiekkostadionilla. Alkuseremonioiden jälkeen alkoi todellinen sähinä. Meikäläiset näyttivät piristyneen sitten viime maaottelun Norjaa vastaan. Varsinkin hyökkääjämme tekivät usein kaunista työtä kuljettaen pelivälinettä tuon tuostakin vastustajan maalin tuntumaan. Tosin saivat saksalaiset toisella puoliajalla sijoitettua kiekon Viitalan selän taakse maaliin, mutta erään puolessa välissä Rastio antoi maalin takaa Kilpiölle syötön, josta oli seurauksena, että Saksan maalivahti sai vuorostaan kaivaa kiekon verkostaan. Kun Hytönen vielä oli sijoittanut Hakalan syötön maalivahdin jalkojen välistä maaliin, ei yleisön riemulla ollut rajoja. Kolmannessa erässä syötti kuitenkin saksalainen Blumel kaikessa rauhassa kiekon Novylle, joka sijoitti sen Viitalan maaliin miehemme voimatta asialle mitään. Erään loppupuolella vauhti hieman kiristyi, mutta kumpikaan puoli ei saanut ihmeitä aikaan, vaan peli päättyi tasapeliin 2-2.